Joo, tässä on myös kaunen elokuva tonne YouTube Windows Lifein elokuvakyökalun kautta. Kun piti yhdistää näitä okoksia, niin ehkä tässä välissä tekemään yhden videon lisää. Alex kävi kuolla Espanjassa ja koi mulle suklaata ja täytyy sanoa, että nää on paremmin pakattu kuin täällä Suomessa. Näköisin ilmatiiviikä. Tommonen. Kirma ajoi renkke. Kokoleik kon arrok jotain. En osaa espanjaa enkä saa lausua, koska pähkinäkässä näyttäisi olevan ainakin. Jos joku mikä Kiinaa, niin siinäkin on siitä, että Japani mikä onkaan. Hyvin on mahdollista, siinä lukee kirma. Ei läheskään yhtä makea kuin nää suomalaiset suklaat, koska se on hyvin tommosen koko paketin. Koko paketin voisi olla kerran, että ei ole ollenkaan makeita. Vähän maistu kuin daimille. Sen makunen. Daimin makunen käy. Tää ei sulla suunkaan. Nami. Täytyy sanoa, että tää on parempaa kuin suomalainen suklaa. 5/5. Hyvä.